Okay, before takeoff. Takeoff briefing. Suoritetaan lentolähtö vastatuuleen 180, Clearfield 30 TDP ja siitä 1.5 yli oikea kaartori. Usko TDP 37. Warnings and cautions. Checked. Q&H. 23 cross-checked. Fuel. Checked. Main. Moottori palo, ykkösmoottori. Engine fire number 1. Ollaan maassa, sammuta ykkönen. Vahvista. Vahvistan ykkönen. Sammutettu. Check. Kello käy. Ja molempien moottoreiden hätäsammutus. Ja molempia. Okei. No jos on hyvä olla siellä, niin katsotaan siinä. Joo. Kati, C. C. Otan C. A ja B. Mikäs se on? Me rupean laittaa sulle vähän mittareita, että ottaa sun sydänpiikki. Masto kello 12. Huomioidaan. Masto näkyy kello 12. Check. Yes. Q&H. Tämän hetken tilanne tuli selväksi. Hei Valtteri, käydään tänne päin, niin käydään vielä läpi toi, mitä lääkäri kertoi konsultaatiossa. Eli meillä on SPT se ongelma, mitä me lähdetään hoitamaan. Meillä on A ja B kunnossa. C on se ongelma. Checked. Before landing complete. Ok. Ja tiedetään masto. Ja lähestytään final approach. Final approach. Tälle puolelle jää masto. Ei lähde mitään piuhoja siitä. Check. Laskualusta näyttää hyvältä. Ei piuhoja. Ei pöllyä. Nopea yhtiö on. Kapea kompleksi on. Joo. Me vedän tältä arenakuuri. Arenakuori. Joo, arenakuori. Eli 6 milligrammaa arenosiinia. 6 milligrammaa. 2 millilitraa. 2 millilitraa. Menee. Palo sammutettu. Älevä. Set. Manipulated. Performed. On kysymys. Mitä sä haluat mun seuraamisen? Katsotaan sitten, kun islaista me tehdään, että on lokalisoitua. Joo. Ennen kuin ruvetaan tekemään, niin oliko kaikilla tehtävät selvät? Kysymyksiä? Suunnitelma, mitä se monitorointi? Monitorointi, hyvä tarkensit. Eli sulla siellä saturaatioarvon seuranta. Kyllä. Toi verenpaineen mittaus automaatille 2-3 minuutin välein. Ja sitten EKG-seuranta ja kakkografi valmiiksi sitten. Laitettiin tuohon putkion tuli pieneen valmiiksi. Joo, saturaatio, verenpaineen mittaus 2-3 minuutin välein. Joo. EKG-monitorointi ja sitten kappas. Kyllä. Valmiiksi. Kyllä. Selvä. Joo. Kaikilla selvä. Eli meillä on potilas on siirtovalmis. Katille tilannejohto siksi aikaa. Mä menen konsultoimaan.
tilannejohto sulla. Mä menen konsultoimaan. Ilmoittakaa, jos tilanne muuttuu. Konsultaatioaika. Okei, mä lyön meille osoitteen Selvä. Euronaville. Katso sisään. Katson ulos. Ja alkaa. Kohde lähestyy. Checklista. Okay. Before landing. Warnings and cautions. Checked. Landing lights. Set. Landing briefing. Tulee 180 astetta. Mennään eteläsuuntaan. Check. Moottorit sammuu. Palo sammunut. Ja lista. List. Porvoo Lauri 48210 Porvoo, hyvää päivää. Konsultoisin sinua tämmöistä rytmihäiriöpotilaasta. Olet koneella ja on konsultaatio tehty ja todettiin, että tehdään tuo RSI-intubaatio tässä. Ja Finhepsillä etäkohteeseen noin 2 minuuttia. Käydään sitä ennen tämä lista läpi, miten valmistaudutaan siihen tilanteeseen. Ykkösenä intubaatiopaikka. Lentolähtöbriefaus. Suoritetaan lentolähtö vastatuuleen. Suunta 180. 30 solmua TDP. Oikea kaarto. Reitille 240 ja kiitotie 15 ylitys. Jos tulee moottorihäiriö ennen TDP:tä, keskeytetään lentoonlähtö. Mennään laskuun edessä olevalle kiitotielle. Jos moottorihäiriö tulee TDP:n jälkeen. Tuli selväksi. Hei Valtteri, käydäänkö tänne päin, niin käydään vielä läpi toi, mitä lääkäri kertoi konsultaatiossa. Eli meillä on SPT se ongelma, mitä me lähdetään hoitamaan. Meillä on A ja B kunnossa. C on se ongelma, eli tuo rytmi, mitä me lähdetään korjaamaan. Ja adenosinteeksi lääke, mitä me käytetään. 6 mg on se aloitusannos. Jos sillä ei käänny, niin sitten otetaan 12 mg seuraavaksi. Ja Katilla lääkehoito. Lääkehoito. Joo, ja teillä oli siellä IV-reitti kyynärtarpeeseen avattu ja vetää. Joo. Ja annetaan se 6 mg ensin. Set. 140 checked. Before landing complete. Check. Hei, tuli tieto, ei mennä laskuun. Peruutus. Peruutus X9. Suoritetaan ylösveto. Vasen puoli vapaa, etusektori vapaa. Pitää muistaa se, että hypotermiassa on kavionvälinen riski. Eli ennen kuin lähdetään siirtämään, niin käydään se plan B läpi. Eli jos menee elottomaksi, niin Katilla monitorointi. Iskuläkkät pitää muuten laittaa kiinni vielä. Porvoo Lauri 48210 Porvoosta, tervehdys. Konsultoisin sua hypotermisesta potilaasta. Sotu 1209. Sami meni värinään. Odota. Isketään. Irti. Kaikki irti. Kiva on. Yritä tässä nyt vetää vielä. Yksi. Jättää konsultaatio. Kerro uudestaan. Meni värinään. Meni värinään. Sitten isketään. Pieni hetki. Miten sä teki? Värinään. Sami meni värinään. Odota. Meni värinään. Isketään. Valtteri valmistautuu painelemaan. Aloita painelemaan. Sotu 1209. Odota. Meni värinään. Isketään.
Irti. Irti. Perä.